Aiku mä... Mulla on... Voi... Ehi. Nyt hakataan loli. Niin vitusti tätä lolia. Ja sä lataat taas viimettä. Voi vittu ku kestää. Mun piti heittää alt-tabilla ja heittää mikki päällä. Mm-hmm. On mikki päällä vai minni alla? Mikki päällä ja minni alla. Mikki on homo. Vittu tää lataa kauan. Mitä? Ei mitään. Mikki on pomo. Hessu on vasen. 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 2, 3, 4. Voi heittää pilleri huule. Mietin vitusti loli. Saatana, nyt, noni. Nytään aikapommi tosta ja sit mä ostan tollasen, noin, jee. Nää tulee vähän rutinalla. Minne mennä? Me and Slimmy, muista aina se. Wait, mihin what? Mihin me mennään? Mä en minä tiedä! Mitä tää pyörii huonosti? No vittu, ala... No mei johonkin, jonne. Vittu mä shoppaan, turpaa kiinni. Ylös alas keskelle, sano, päätä. Ei mennä johonkin vaan. No vittu, mä mennään ylös. Mä en nyt taas osaa ostaa mitään, vittu mä en oo pelannut hetkeä, mä ostin sen kengät. No ei mennyt sinne, no... No ei vittu mennä sinne. Mennään mitään. Vittu mä en oo pelannut tätä satana romua kyllä hetkeä. Muista aina vaan sanoa, että me and Slimmy. Me and Slimmy. Noin. Täällä on Midlellä on bitch. Käydään kimppuun äkkiä! Voi vittu! Voi vitun idiootti! Pysty tule... Voi vittu! Nää pistää ihan suoraan karaoke. Hei, mennään alas! The way is always the same. Hei, sieltä on jouskari jäämä. Vittu, se on niin anaaliraiskattavissa. No, mennään. Älä on hiljaa siellä koko aikaa. Sä pilaat tän tunnelma. Mitä? Juttele siellä jotain, äläkö no, mitä vittua, ei mulla ole mitään sanottavaa vitun pässi. No sä oot ihan perseestä. No älä saatana. Vittu. Nyt mennään. Jep. Ai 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 ai. Ja säästi iilasi. Kuole. Ai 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 ai. Vittu saatana mä homo. Heitetään tohon aikapomoon. Vittu mä en oo pelannut tätä pitkään. Vittu en mä. Vittu mä kirjoitankin ton ihan päin vittu. Chilean or Master G up. Aiku jaa vittu, mä taas... No ei mitään, mä oon kännissä. ei välitetä muista. Ei. Vittu, ajatellaan vaan, että kuolkoot saatana. Päästä... Ollaan oikein ihan vitun... Ollaan ihan paskoja. Ai. Ei mä kyllä tässä pitää mitä puhelin. Vittua tää saadaan Zillioni tekee? Mistä tässä näkyy edes massit ja tuolla? Noi siinä on tätä... Paljon sulla on ollut eri rahaa? 500. Älä ne on suu. Takaa nykkus mä vittuossa. Tää vitun persereikä meni stiilaan mun. En mä mitään stiilaan. Mä pistin puhelimen soi. Mä sitä voi... En mä sitä voi mitään, kun se lähtee käsistä, niin se lähtee käsistä. Pakene! Jouskari ämmä täällä! Birdino! No tapaa! Voi vitun manni. Ai vittu! Mä nauran, mietin mä nauran heti, jos sä kuolet siihen. Mä niinku... mä tapaan. Vittu tää taas alkaa pätkiin, saatana. Tää on huono peli. Mä hakkaan. Ei tätä peliä voi saada pätkii. No, en tiiä. Mä hakkaan sitä. Eikö mikä on ihan persistä äijässä? Mietit, että sillä on käpykello selässä. Niin on. Mä teletän karku. Mä käyn shoppaamassa. Nyt jo. No joo. Hei, mulla on vittu 1150. Laita hyvää kamaa tonne alas, niin no ei osaa aavistaa sitä. Sit soi, meillä on puhelin. Nokia tune. Ri-ri-ri-ri-ri-ri. Ri-ri-ri-ri-ri.
paskapelle! Ai jäy! Eiks niin? Joo. Ai mitä se oli? Tää kuka? Niin niin. Mikä vitu slung toinen heitti? Näytti kirveksen maa. Onks siellä slimi? Oi saatana! Onks siellä slimi? No voi vittu, mulla loppuu mana. No miks et sä et tapaa? No mulla loppuu mana vittu. Mene nyt tonne piiloon ja teletetään helvetin. Voi vittu, mä ois pitänyt ostaa manavehkeitä, voi persereikä. No vittu, sä oot tyhmä. Näin on näreet sanoo läskipelle aikoina. Tuolla on tuo vitun jouskarijäämä, tuo on ihan vitun low. Joo, vittu saatana, nyt menee hermot. Ois voinut ihan pikkusen kauemmin olla tuo. Niin. Noni, nyt lähtee jouskari muu ja jako. Nyt lähtee. No mene, mene, mene! No, mitä? Tapa! Miks et sä tapa? Vittu sä oot persi! Vittu, tapa! Mä menen tappaa no niin. Saat... Mä kuolen kun... Oi vittu, mä! Vittu meinaa soi puhelin taas ihan vitun paljon. Kuuluuko se sinne asti? Joo. Tää Master G on hyvä. Joo. No ihan peli. Tällä kerran lähtee se puhelin soimaan, niin... Ei auta enää. Silloin on mennyt tää miestä. Leveli ja ding ding ding. Moro. Sama sano ises viimeinen. Ja paska meille. Ei moro! Meidät on ambush! Ai mitä? Ambush! Juokse! Hyvä alu! Voi vittu, mä en uskalla edes kattoo. Mä juoksen karkuun. Ei vittu! Tapa! Hiilaus on... Tapa! Hiilaus 3, 2, 1... Hiilaa! Tuuks sä mun perässä? Joo, mä yritän jahdata tota äijää. No vittu, jahtaa nyt saatana! No niin vittu hidas tää mun äijä. Se tulee! Noni! Raiskataan se, raiskaa mitä takasi! Mitä vittua se kato? Mitä vittua? Vittu idiootti! Pystyt kusee! Tapa se! Satanan käkikello, kun sä oot niin vittu hidas. Vittu, laitetaan tommonen päälle. No, oisit laittanut sen aikaisemmin. Voi vittu! Noni. Vittu, jos mä kuolee, se oli sun piika, satanan ilio. Sä niskä kuole. No en kai, mutta säästönä kuolet ihan paremmaksi. Sä oot ton rullatuolis kanssa joka paikassa. No, vittu, sä oot... Ilio. Sä oot taas niin vinossa. Sulla on taas... Meneks vaan turretti paskaks? Sulla on taas kyrpä viinossa. Mulla on fileen sijasta isäs. No jaa toi, no niin. No niin siis. Mä tarjosin. Ei mitään, moro. Siellä onkin fileen sijasta kukko. Mistä se vitu Frozen Heart löyty tuolta? Oh baby. Pistääkö jo vihaseks? Joo. No paska me. Nyt toiminta on soppailtu, nyt mennään sivalta. Vitun torni hajoo nyt vittu. Kato tonne alas, ne on ihan vitun low HP. Missä sä oot? Mä oon täällä midlessä tuohon torni. No. Ja ihan... Nyt mä teletän base. Nyt mä pääsen raiskaan kohta. Kato mun peliä, mä ehkä pääsen raiskaan. Ehkä. All in good time. Vittu, hyppään vittuun siitä satanan kaupasta. No mitä vittua tää vitun nutipää, voi vittu. No niin, tapa. Ei sit. Vittu, kun on kaikki käynyt päällä. It's coming right for us. Mä oon tullut sinne. Tässä tullaan jo. No nää vitu. Siellä on vitun metikös. Joo. Tapa jo! Joo! Hyvä. Tapa! Tapa! Mies sä vittu tapa? Siivaa nyt ke- Aaaaai! Run bitch! Puhelin äkkiä! Puhelin niin vitusti soimaan nyt. No joo. Tu mulla on 4 tappoa. No.
Miksei tää vitun puhelin nyt vaan soi koko ajan täällä? Onks sulla akku lopussa? Joo. No niin. Äkkiä torni. Onks sulla hiilinkiä käytettävissä? Oo. Oh. Käytä ihmeessä. Mä käytän ihan just. Yes. Ai. Already there. Manaa tarvis niin vitusti. Jep. Varsia on homomies. Joo, mä tiedän. Ja Zillioni. Ei oo niin, mä oon Zillioni. Varo nakkikala. Mä... Vittu ei tonne väliin uskalla mennä. Aaaaaa, karkuu! Run, bitch! Vittu, mene! Mene niin vitusti! Ei sullakaan sattuis hiilinkiä. Ei. Karkuun, teletä tää vittu. Joo. Puskaajaa. Vittu, mä asun ennen turvassa. Niin. Ei vittu, mä en saa ostettua mitään. Mä saan taas ihan vitusti kaikkea. No vittu, saankohan mä täältä ostettua? No en tietenkään, vittu Ninjata vittu maksaa 850. Vittu, mä otan tällä basessa niin kauan, kunnes mä saan ton yhden paskan ostettu. No vittu, mä ostan Boots of Speedit vaikka tohon väliin. Time is wasted. Paljon se oli 1275, vittu pitää hetki meinaa viettää tällä basessa. No et sä nyt koko aikaa venoa, sä voit telettää takas. Hei vittu, mä en tarvi kuin sen 50, niin se on siinä. Mä tarvin vielä 500. Mä saan noin yhdet bootsit, mutta sitä ennen mä tarviin 860 rahaa, eli 500 vielä, niin mä saan ton yhden vitun ihan... Sit mä oon ihan ton yhden reunoilla. Täp! Täp! Ferrofor! Revolvi Ferrofora! Mä oon kusetin, se on nyt päivästä tarvitsen viittu. Nyt vittu tulee sieltä, painu vittuu. Vittu täällä te kaupassa saa venata, go one. Enää 25. Eiku mä saankin sen jo. Mutta kun nää soittaa puhelinta täällä ihan täysillä. No vittu, lää kirveksillä selkää. Ne on tuolta vasemmalta ylhäältä jo päässyt läpi. No. Nyt me saadaan mennä luultavasti ihan rauhassa täältä alhaalta. Mä tuun sillä... No. No. Ghosti juoksulla sinne. Ei vi... No niin. Me käydään kimppuun, käydään kimppuun. Tule, tule, tule. Soita puhelinta, soita, soita vittu sitä puhelinta. Oi, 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 oi. Miettiikö hän joku, että mitä vittua puhelimen soittaminen tarkoittaa? En mä usko. En mä. Kyllä varmaan kaikki tietää. Pitää niinku nylkeen nahkaa, että saa talvitakin. Niin. Niinku 4 kertaa illassa. Mitä? Mä en tiedä. Sä olet leveli. Joo. Soita puhelinto. Koko ajan. Vittu, kun mulla on se himo taika tulee vasta 15 sekan päästä. Mä heitän tohon noin heti aika pohjalta. Joo, no, et heittänytkö. Varo! Run, bitch! Time is wasted. Tähän puskaan kytikseen. Vittu, tois menny ihan just paskaksi. Niin. Täällä tulee kohta uusi satsi. Minioneita. Niin. Nyt valmiina tappaa. Nyt! Mä etin toisen aikapommin siihen. Yes! Mun ansiosta tuli. Mä pehmitin sitä ihan pitkään. Mun on kansio. Niin. Mennään tornille. Torni paskaks. Birdido! Birdido! Jätä roiskuu taas silmillä.